lopettaisin niinku silleen painamalla vaan Alt F4 ja Sä seuraava. oot kärsiä, kun sä laitat mut odottamaan. Elikkä siis, Veno, onks tää nyt vähän niinku silleen, että sulla on sipatarkastus ja sä oot myöhässä aikamäärästä, niin sut pistetään jäpittää? Siis, joo, käytännössä Eli- semmonen. Miten niin? Se on joukkotuotanto muja. Aivan. Sä ansaitset kaiken paha. Alkaako olla vähän kylmä mettisä? Niin, alkaako vähän olla vilponen? Niin, kyllä, niin, aivan, joo, niin. Alkaa ole, niin, no. Niin, kun olisi auki tähän aikaan, niin olisi aika löysä. Ja. Niin, aivan, kyllä. Mä oon ihan samaa mieltä, joo. Näin on. Justiinsakin näin. Ja siis hetkinen, siis odotitinko mä sua niinku liian kauan, kun sulla on niinku muodostunut tonne kaksinaispersoonallisuus, kun juttelit itsellesi? Niin. Push the scary skeletons and shivers down your spine. Tripping songos at the bone. Feel your crooked night. Tun spookies. Meneekö se tollaan? Käs se menee? I don't fucking know. Spooky scary skeleton that shivers down your spine. Niin tolleen. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Ei mitään. Toi on Raker. Toi on ihan muu. Tää oli joku eri juttu. What? Ui. Täällä on Ghostface kidi. Mikä on Ui, Ghostface? saatana. Mikä kattoo? Kyllä sä onkin. Sä tiedät Ghostface. Well, let's see. Mä yritän nyt... Fortnite Neighbors, eka sivu. Äijä. Tää on ihan vitun ruma. Onko vähän vitun taas? Hei. Mitä? No hei. Mietin vain sitä, että mitä vittua? Joo. Missä on mun pelit? Ota mä. Aika vaikea, kysy joku toinen. Ootpas. Tää Tää on kyllä niin semmonen masculine trait. Nauttia vaan tämmöstä. Tää on kyllä. Koska... Tässä ei niinku mitään järkeä, tää on vaan niinku... Ei ookaan. Sun aivot vaan rentoutuu, vittu. Mulla on tässä vaan suu auki ja kuola valuu ja toinen käsi on palleissa. No oota silleen. Tree tappi, eiks sulla hyvä? Aika clean. Thanks. Klippakse. Hei, mä klippaan tän pelkästään sun kommentin takia. Ei meppä katso sun TikTokia, täällä mun TikTokia. Miksi? Sä näet kuinka famous sun kumppani on. Kumppani. Mulla on avosuhteessa. Ollaanko? No. Jaa. No. Mikä sen kelmikaveri? En tiedä. Painoin Windowsia, meni vinukkaan. Joo, mä katson kun sä tuutit sen päätä hetken aikaa. Joo, mä voin tappaa, mä säikähän niin kovii. Säikähän niin kovii. Double fake for the win. Buää. Hei tauko. No joo, luulet sä jätkä. No, ihan hyvin mä luulin. Katoppa tää montake. Montakin. Klippaa tää valmiiksi. Klippaa niin kuin se ei tapahtuu. Klippaa tää valmiiksi. Niinku, se pointti on se, että mua innostaa enemmän se iso kusetus siinä kuin se, että mä ite saan sitä sen Alta Glory. Glory hole. No, joku 7/10. Eihän toi kerros ole vittu mitään. Jos se olisi 6/10, niin helvetissä ostais tota burgeria. Mut sit jos se olisi 8/10, niin kyllä mä voisin sen syödä. Mitä vittua 7/10 meinaa? Äijä. Toi punishment patch kuulostaa kyllä mun paikalta. Punishment patch. I like to punish you. Hyvä, että päästiin tähän lopputulokseen. Joo. Silent Tooth. Silent Tooth. Hei, tosta tulee uusi pelinikki. Mä voisin mennä Alright. tekemään Silent Tooth-aktiviteetteja. Mä voisin Silent Toothfaa sun mut siinä. Kauri, hei. Joo. Joo. Siis oikeesti, sit kun mä saan pojan, niin mä teen sen mahdollisimman paskan nimen. Sitten tulee kiusaamaan yläasteella. Mikä rankki sä oot? Mä oon Kytän 2. Ja, no mä oon Lights Out 3. Ujuma. Sleepel Masterissa ei kyllä ketään yhtä. Remoni 1 on paski. Onks täällä Movie Night? On, koska mä menen kattoo... Tiedätkö sä Now You See Me?
No you don't. Boom! Niin. No se on se, no, mutta se elokuvan nimi on Now You See Me, Now You Don't. Ah. No en tiedä, en oo kuullut sitä. Joo. Googlataan jotakin hämmentävää. Huudetaan sitä hämmentävää. Voiko porkkana tunkea väärinpäin perseeseen? Se olisi kyllä aika vitun hämmentävää se. Kumpi on oikeinpäin? Onko sille mitään oikeinpäin tai väärinpäin? Kuuluuko porkkanaa tunkia perseeseen? Vittu hyvä. Ei sitten voiko, vaan kuuluuko. Niin onko se niinku tarkoitettu? Hei, mä ois viitryydellä. Vittu on pommittaa. Osun tuohon aika ikävästi tätä kaveria naamaan. No ihan varmaan tykkäs mun tästä 116. Mä voin tehdä sille tyytyväisyyskyselyn. Tyytyväisyys. Saimainen puukko junkka. Evolle verran. Juu, vittu ärrää painaa koko ajan. No huutaa, että Evolle verran painaa sitä nappia, niin ei se tuo Evolla. Saatan. Pusetti. Vittu pusettaja! Vittu jätkä huijaa! Okei. Mistä mua nyt ammuttiin? Joku vittu jyskytti mua nyt jostakin. Mä tapoin pari. Mä syön jäisiä viinilpäläitä. Mä syön jäätyneitä viinilpäläitä. Mä en ajatellut hyppää ollenkaan bussista. Oho. Meneekö sä vaan seuraavan matsiin suoraan? Joo. Mun näkee tällä mapilla. Mä jään seuraavan mapista. Hevili. Anni sun mutsi. Tänäänkö tehdä easy? Joo. Bravo. Otetaan vaan. Taaskaan vittu kuulu sanaakaan. Mulla tulee aina semmonen niinku euforia. Infinite Euphoria glitch. Onko? Oh. Ei, kuka mä tampun? Oot sisään? Et oo. Tipata mulla nyt jotakin muutakin siellä. Mä oon ihan full. En mä halua. On siellä vähän puuta, mutta ei mitään muuta. Vitun oikein. Puuta mulla oli, ei mitään muuta. Mulla ei mitään muuta. Pelkkää puuta. Aha, kato. Vitun taktinen. Onko sä katot näitä sun tikattu TikTokkeja kuitenkin? Ei tää on yksi mun elämän kisoimmista hetkistä. Silver 3. Can't fucking believe this. Mä soitan nopea äitille. Häh? Mä soitan nopea äitille, mä saatiin Silver 3. Mä soitan kanssa äitille. Joo. Mä sanon äitille, että sun tänään ikinä huolehtia laskuista. I fucking made it, mother. Me ollaan vittu sus studiossa. Ja olisiko siitä meidän striimikanavan nimi? Sus. Joku. Sus gang. Sus gang. Sitten kun me ollaan blowpottu tarpeeksi, saadaan vitusti teekö mainosrahaa, niin voidaan tehdä sellainen sus house. Ei vittu. Näin. Kato miten se pukeutuu, sillä on kravaati. Niin, kyllä. Plus kato se hiusjakaus. Se alkaa niinku tiiäks tommonen vittun psyko-hiusjakaus. Siis se on niin vilpittömästi poissa tästä tilanteesta, että se ei tajua mitä pahuuksia tää sen tyttö tekee. Ja tämä täällä terapeuttina aikoo hyötykäyttää tätä tilannetta jotenkin. Kato sen ilme. Se tietää. Se tietää jotain. Joo, onkin tommonen devious. Tää on tommonen niinku... Tiedätkö mitä luulen mitä tässä tapahtuu? No. Tää mies. Luu parhaaseen A-ryhmään. Ja tämä tässä on... Njami! Noniin. Kuuntele nyt. Ja sitten kato. Mutta tää on joku nuori tyttö. Niin on. Voit olettaa. Ja tää on joku teini-ikäinen poika. Niin on. Tää näyttää nyt pahasti siltä, että tässä koetetaan parittaa näitä kahta. Tämän groomaajan toimesta. Ei voi olla. Oh. Voisi sanoa silminnäkijä. Tässä pelissä on vissi ollut idea niinku taistella, mutta En mä tiedä. Sen... en mäkään tiedä onko enää. Se on vissiin Se on sellainen muinainen teoria, mutta mä en tiedä päteeksi. Miten näytti, kun on 2 tappoa nyt matkassa? Meni vähän tuon analyysi hyvä aika. Tää oli niinku melkein jo oikeesti vähän suurta. Mä voisin ehkä ilmoittaa tästä johonkin niinku niemetön huoli-ilmoitus. Oliko säädettävää jo? Oli se niinku huolettaa. Se oli se mielenterveydelliset kyvyt huolettaa mua. Tuon jätken motoriikkaan liittyvät kyvyt sun muut huolettamaan. I'm fucking cold tree. Sama. Mama! I would kill a child if I could. Häh? Mä haluan olla biisi, bro. Come on, älä olit tollanen.
Kill his son, his wife and kids. Mama, I just killed a pair of 7 children and 2 parents. Come on now, tää on vaan biisi oikeesti. Älä tuonne.